Täällä Heppo Kääriäinen. Ja Esko Aho. Me olemme EU:n pelastusarmeija kuoro. Haluamme esittää Palladin Paavolle. Kuulepa Lipponen, sua suuresti ihailen. Puhu sinä Paavo vaan, sua kyllä me kuunnellaan. Kuulepa Lipponen, sua suuresti ihailen. Puhu sinä Paavo vaan, sua kyllä me kuunnellaan. Sua kyllä me kuunnellaan. Kyllä. Joo. No hei, siis tänään mä näen edessäni kaksi idolia. Ja te veditte jätkät helvetin hyvin. Kiitos vaan. Kiitos. Ja sitä paitsi te molemmat te näytätte erittäin seksikkään. Se on totta, koska... Saanko mä halata teitä molempiin? Kyllä se käy. Ei siinä. Joo, okei, muuten ihan sama kuin tossa Askolle, hyvin vedetty jätkät, maget gladiut ja sairaan kova moodi. Kyllä. Ja heavy klangi. Sitten Seppi, tuossa skepassa toi Dolby toimii ihan kyvällä. Joo. Kyllä. Ja jos mä jotain vähän lisäisin, niin ehkä tuohon Eko Hanuriin vähän vetäisi säröä niin lisää, niin Johan rupeisi vanha hevarin letti lepattaan. Joo. Jätkät, te olette jatkossa. Voi joku. Onneksi alkoi. Tervetuloa huomenna uudestaan. Voi, kiitos. Tämä on suorastaan hieno asia. Minä olen sokeri, sinä olet hiiva, sinä olet sankari, minä diiva. Vaan anna mun kaikki kestää. Nyt Jope on hulluuksissaan hakenut vaatekaupasta niin löysät housut, että persvako näkyy kaivolta kotiin. Päähänsä hän on sujauttanut villapipon ja kainalossa Jopella on ihka aito potkulauta. Kuunnellaanpa, onko pojalla sanomaa. Aattelepa ite noita Amerikan hommia, ite ne kyhää itelleen pommia. Pussi on ihan pimpeli pompeli, ite se osaamalle takkia omperi.